Joo. Eli miten sä päädyit sun työhön? Joo, mun molemmat vanhemmat on toimittajia, joten mä näin tavallaan heidän kauttaan sitä toimittajan arkea. Ja sitten mä tykkäsin kauheasti kirjoittaa. Ja mun ainekirjoitus ja äidinkieli oli mun lempiaineita koulussa. Niin sitä kautta sitten ehkä. Okei, ja toimittajaurassa on varmaan aika tärkeää, että omat mielipiteet ei silleen vaikuta siihen hommaan, mitä kirjoittaa ja mitä sanoo liikaa. Niin miten sä estät sun omien mielipiteiden ja näkökantojen niin kuin näkemisen sun työssä? Sillä tavalla, että jos mä teen tavallaan TV-haastattelua, niin sitten mä yritän ehkä, vaikka jos mä haastattelen poliitikkoja, niin keksiä tiukkoja kysymyksiä kaikille puolueille ja kaikille näkökannoille, että mitkä ne on ne tavallaan kipukohdat ehkä sen puolueen edustajalle. Mutta sitten taas mä teen myös blogeja, eli ne on mielipidekirjoituksia, jossa niissä mä sitten taas pystyn enemmän antaa mun omien mielipiteitteni näkyä, koska ne on lähtökohtaisesti, ne Ylen blogit on mielipidekirjoituksia. Joo, okei. Okay. Ja kun sä oot Ylellä töissä, niin kun sä oot niinku sisäpiirissä silleen, niin onko sulla jotain kritiikkiä Ylelle tai jotain toimintatapoja tai jotain, mitä tahansa, mistä sä voisit kritisoida Yleä? Yleä? Yleensä mä kritisoin Yleä sisäisesti, että mä en kauheasti julkisuudessa ole kritisoinut omaa työnantajaani, mutta että ihan vilpittömästi voin sanoa sen, että mä oon kyllä viihtynyt Ylellä ihan hirvittävän hyvin, että mä oon 7 vuotta ollut siellä töissä ja oon tykännyt. Ja nythän meillä on ollut aika moista turbulenssia tässä viime vuosi, oot varmaan kuullutkin sisäisesti ja silloin on ollut vähän ilmapiiriongelmia, mutta että nyt musta tuntuu, että on paljon parempi tilanne. Joo, no kiitos. Kiitoksia.